Joo, terve vaan kaikille. Mä oon Sauli Suominen ja toimin semmoisen yhdistyksen kuin Omaiset mielenterveystyön tukena Uudenmaan yhdistyksessä. Ja tällä hetkellä on menossa semmoinen projekti kuin OPA, jossa on tarkoitus luoda 3 vuoden aikana semmoinen perhekeskeisen työn malli mielenterveys- ja päihdeongelmista kärsivälle henkilölle. Ja mä oon paljon aikaisemmin, oikeastaan ennen kuin tulin tähän hankkeeseen, niin paljon miettinyt sitä, että mikä on se kaikista tärkein tekijä mielenterveystyössä. Ja jossakin mielessä mä oon sitä mieltä, että mä oon löytänytkin sen asian. Eli mun mielestä kaikista tärkeintä on se kohtaaminen, mikä tapahtuu työntekijän ja asiakkaan välillä. Ja mun mielestä se on jotenkin niin kuin nykyään ymmärretty, että se on jotenkin tavallaan keskiaikaan liittyvä juttu, joka täysin on unohtunut nykypäivänä. Että tällä hetkellä puhutaan enemmän menetelmistä ja se kohtaaminen ei pidetä siinä arvossa kuin mitä se olisi syytä pitää. Ja yksi asia, että mielenterveysasiakas ei oikein pääse framille, on myös se, että nämä palveluohjeet, puhutaan niin kutsutusta monituottajajärjestelmässä. Eli asiakkaan palvelu saattaa tuottaa yksityinen yritys, julkinen sektori ja kolmas sektori. Ja se tarkoittaa sitä, että tulee tavattomasti erilaisia palvelutuottajille, asiakkaille niin kuin erilaisia palveluita ilman, että syntyy yhtään hyvää kokemusta kenenkään kanssa. Ja nyt tiedetään monissa semmoisista maissa tehdyissä tutkimuksissa, joissa on tämmöistä monituottajajärjestelmää, niin on havaittu, että nykyäänkin ne on niin pirstaleisia, että on jouduttu palkkaamaan tämmöisiä palveluneuvoja näyttämään ihmiselle tai osoittamaan ihmiselle erilaisia niin kuin paikkoja, mistä sitä apua ja tukea voi saada. Ja se toimii aivan mainiosti semmoisen henkilön kanssa, jolla on elämänhallinta suurin piirtein niin kuin hallinnassa. Hän menee sen palveluneuvojan luo ja saa oikeat osoitteet ja pystyy hyvällä tavalla vielä kuin aktiivinen ihminen hankkimaan itselleen ne palvelut. Ja joko palvelusetelillä tai ilman, mutta joka tapauksessa hän saa semmoisen hyvän kohtaamisen. Mutta jos ajatellaan semmoista ihmistä, joka elämänhallinta on jotenkin hukassa, se palveluneuvoja saattaa niin kuin edelleen niin kuin vaikeuttaa hänen löytämistään, koska hän ei pysty sille työntekijälle kertomaan, mikä hänen probleemansa on ja mitä hän oikeastaan siihen tarvitsisi. Ja siihen mä haluan tulla nyt sinne toiseen juttuun, eli mitä me tarvitaan itse asiassa. Sitä, mitä me tarvitaan, mulla ei ole mitään tämmöistä welfare mix-mallia vastaan, että meillä on useampi palveluntuottaja, mutta se, mitä me vähintään tarvitaan, että on yksi henkilö, jonka kanssa se asiakas voi miettiä sitä omaa elämäänsä, mikä siinä olisi niin kuin kaikista parasta. Muuten hän joutuu hunningolle. Itse mä oon tullut siihen tulokseen, että tämä palveluohjaustyömenetelmä on juuri tällaista. Ja silloin se tarkoittaa, että tällä palveluohjalla on aika harvakseen asiakkaita. Hänellä on mahdollisuus tutustua siihen asiakkaaseen ja lähteä sen asiakkaan kanssa miettimään sitä elämää, että mikä siinä olisi hyväksi. Ja me ollaan havaittu se esimerkiksi, jos me aloitetaan sen asiakkaan kanssa siitä, että me ruvetaan tarjoamaan palveluita, niin silloin me ollaan 100% varmuudella menemässä väärille urille. Koska se asiakas vasta sen kohtaamisen jälkeen me saadaan selvä, mitkä on hänen voimavaransa ja mitä on hänen kanssaan syytä lähteä viemään eteenpäin. Ja vasta kun se luottamuksellinen suhde on saavutettu, niin vasta siinä vaiheessa ruvetaan miettimään, että minkälaisia palveluita tästä nyt tarvitsisi. Ja hyvin tärkeää mun mielestä mielenterveysasiakkaalle on se, että palveluita on olemassa. Siis palveluohjaaja ei korvaa näitä palveluita, mutta hänellä on mahdollisuus jollain tavalla auttaa sitä asiakasta hyvien ja tukevien palveluiden saavuttamiseksi. Ja okei, monituottajajärjestelmää kyllä, mutta ilman sitä palveluohjausta ei synny, vaan syntyy enemmänkin niin kuin sutta.
Ja nyt meillä on käsitys on tämmöinen, että nyt jos asiakas esimerkiksi tulee vastaanotolle, kun on sovittu, että hän tulee, niin usein mielletään, että okei, asiakkaalla on niin vaikea kommunikaatio ja vuorovaikutushäiriö, että hän ei sen takia tule. Mutta kysymys on todellakin siitä, että meidän pitäisi miettiä, että mikä meidän palveluissa mättää, että asiakas ei tule. Eli pitäisi siirtyä semmoisen selvemmin sen miettimiseen, että miten me voidaan muuttaa niitä palveluita niin, että ne palvelee sitä asiakasta. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asia, joka jollain tavalla on unohtunut. Mietitään, mikä asiakkaassa on vikana, että hän ei tule sen sijaan, että meidän pitäisi miettiä, että mitä me voidaan tehdä niiden palvelujen kanssa, jotta me saataisiin ne palvelut toimimaan. Ja nykyään puhutaan hienosti tämmöistä vuokaavioita, miten niin asiakkaiden pitäisi mennä palvelujärjestelmien läpi. Puhutaan integroidusta palvelusta ja palveluprosesseista. Mä oon ollut joissakin tilaisuuksissa mukana, missä on mietitty sitä, että miten tämä integroidut palvelut tarkoittaa asiakasta ajatellen. Ja mun mielestä yhdessä hyvässä tilaisuudessa tuli esille semmoinen kun semmoinen tutkija nousi ylös ja hän puhui tämmöisestä isosta materiaalista, joka käsitti vanhuksia ympäri Eurooppaa. Ja heiltä oli kysytty näitä vanhuksilta, että mitä he tykkää integroidusta palveluista. Niin se osoittautui, että heille on ihan yhden tekemää, onko palvelut integroituja vai ei. Heille on tärkeää, että se sama henkilö tulee heille jatkuvasti. Hän pitää kiinni niistä lupauksistaan ja hoito ja palvelu jatkuu vanhaa rataa, niin kuin on sovittu näiden ihmisten kanssa. Pidetään kiinni näistä sopimuksista. Se on heille kaikista tärkeintä, ei integroidut palvelut. Eli näitä integroitujakin palveluita voidaan toteuttaa hyvin järjestelmäkeskeisesti, eikä niillä ole mitään tekemistä sen asiakkaan arjen kanssa. Ja sitten vielä ottaisin toisen asian, ja se on tämä arjen tukeminen. Mun mielestä hirveän helposti nykyään tarjotaan hoitoa ja terapiaa, kun pitäisi ensinnäkin aina miettiä sitä, miten sen asiakkaan arki pelaa. Nouseeko hän aamulla, onko hänellä mielekästä tekemistä, pystyykö hän maksamaan laskunsa. Ja nämä on kaikista tärkeimmät asiat. Ja vasta sen jälkeen, kun me ollaan selvitetty, että nämä perustat toimitaan, niin vasta sen jälkeen ruvetaan miettimään sitä, että mitä hoitoa ja terapiaa hän tarvitsee. Eikä sitä, että ensinnäkin tarjotaan hoitoa ja terapiaa, vasta sen jälkeen ruvetaan miettimään sitä arkea. Et nyt me mennään vähän peppa edelläpäin kuulemaan. Tämä olisi mun mielestä kaikista tärkeintä. Eli mitä mä halusin tällä sanoa on se, että sitä mitä mielenterveysasiakas kaikista eniten kaipaa, on suhdetta toiseen ihmiseen, joka tukee ja vie hänen tilannettaan eteenpäin. Tuolta löytyy semmoinen video tuolta netistä, jonka Daniel Fisher on tehnyt, jossa hän puhuu, hän on itse psykiatri, joka on selvinnyt vaikeista psyykkisistä ongelmista. Ja hänen sanomansa on aivan selvä. Häntä pelastivat läheiset ja ihmiset, jotka uskoivat häneen ja hänen kykyihinsä. Hän ei suhtaudu negatiivisesti terapiaan eikä hoita, mutta hän sanoi, että ilman toisen ja läheisen ihmistä usko ja läsnäolo, niin ei voi tulla terveeksi ihmiseksi. Ja tämä meidän ammattilaisen tulisi kanssa aina muistaa. Kiitos.